Oikein hyvää keskiviikkoiltaa kaikille ja tervetuloa kuulemaan valmentajien kommentit ja aluksen vierasjoukkueen Jukipojat ja Mikko Haapakoski, ole hyvä. Onnittelut KK:lle ansaitusta voitosta. Hetkittäin pelattiin hyvää peliä ja pystyttiin haastamaan, mutta että tuolla virhemäärällä ja tuolla jäähymäärällä niin harvemmin pelejä voittaa. Oltiin vähillä miehillä liikkeellä, mutta silloin se vaatisi, että silloin olisi kaikki läsnä. Ja tänään ei ihan kaikki ollut läsnä ja kuorma tuli sitten muutamille pelaajille liian kovaksi. Ja sitten kun on noin laadukas joukkue vastassa, niin silloin ei pystytä haastamaan niin kuin pitäisi. Ja kotijoukkue vei pisteet täysin ansaitusti. Kiitoksia kotijoukkueesta. Jupe, on hyvä. Joo. Kiitos hyvästä pelistä. Tietysti niin kuin nähtiin ennen peliä, että Mikolla on vähän vajausta miehistössä ja ei ehkä niin kuin päästy niin kiihkeeseen päästä päähän pelaamiseen kuin odotettiin ja totta kai se niin kuin vaikuttaa kun kolmella kentällä niin oli vähän semmoinen vaikea lähtötilanne meillä, että miten pystytään pitämään itse tempo riittävän kovana siinä pelissä ja se ajoittain onnistui hyvin ja pelattiin kohti maalia ja vähän jäi ripareita hyödyntämättä eka erässä. Siinä olisi ollut paikka niin kuin tehdä enemmänkin maaleja niistä, mutta emme päästy kiinni hyvin jokin päät puolustaa sitä keskustaa. Toinen erä, niin tietysti niin kuin vaikea 60 minuuttia ilman maalipaikkoja puolustaa. Että ensimmäisessä erässähän ei ykkös-kakkosalueelta annettu oikeastaan yhtään mitään jokin puolella, mutta toiseen erään, niin kiekon menetyksestä peli kääntyi ja omissa jäi pyöriä siitä avausmaalia, sen jälkeen läpiajosta rankkari ja toinen maali ja sen jälkeen 2-2 tilanteessa oli kaksi ylivoimaa. Että ne on kuitenkin pienestä kiinni sillä lailla, vaikka nyt tuntuu, että oltiin kokonaisuudessa askel eellä ja niin kuin ansaittiin voitto, mutta siinä tuli pieni semmoinen kontrolli petti vähän ja ylihyökättiin. Okei, ne tuli meidän hyvästä hyökkäyspelin jälkeen, oltiin vähän liian syvällä siellä, mutta kuitenkin se puolustusvalmius ei ollut ihan sitä, mitä se piti olla. Mutta kolmas erä oli kyllä jämäkkä, että tehtiin se neljäs maali ylivoimalla ja se oli toinen YV-maali tähän peliin ja sen jälkeen niin pää pysyi kylmänä. Et mun mielestä se on niinku sitoutuneen ja sisältä päin terveen joukkueen merkki, että siellä olisi ollut kaikennäköistä provosointia ja kotipelissä, niin varmaan olisi ollut hieno puolustaa mieskunnia oikein kunnollakin antaa vähän takaisinkin päin, mutta Kauppila pelasi niin kuin miehen pitää pelata tuossa tilanteessa ja sai aika kovan tällin päähän ja hoiti homman loppuun asti, että sillä lailla niin kuin näytti kokemuksella, että tosissaan näissä hommissa ollaan eikä vaan niin kuin pelailemassa. Ja se niin kuin miten mä nyt sanoisin? Vähän jäi niin kuin vajaaksi sitä kautta, että ei niin kuin tarvinnut omissa niin paljon painia, mutta niin turha tässä nyt japisee, että arvokas voitto. Nämä on kovia pelejä Jokipoikia vastaan ollut ja niin kuin kaikki respekti heidän pelisuunnitelmalle ja ykköskentän taiolle ja näin ja hyvälle puolustamiselle ja maalivahtipelille, mutta ollaan tyytyväisiä pisteisiin ja jonkunnäköinen niin kuin alkuvauhti on saatu tässä käyntiin ja vähän huilataan ja sitten koitetaan taas lähteä liikkeelle tauon jälkeen. Kiitos. Sitten lehdistövuoro, olkoonpa hyvä. Mikko, 3 tappioa viikon tauko edessä, mutta ilmeisesti peli on kuitenkin ollut parempaa suuntaan. No jukuripelit oli selvästi parempaa, että tänään ei ihan päästy sille tasolle, että ylivoimat oli luokattomia. 5 pelaajasta kaikki oli pelin ulkopuolella, niin siinä harvemmin saa minkäänlaista aikaa. Ja kamppailupelaaminen oli todella vaatimatonta. Mutta että jukuripelit oli ihan hyviä, että siinä oltiin niin kuin ihan kunnolla haastamassa, mutta ei vielä jäähän vähän vajaaksi, että vielä on töitä tehtävä. Tällä kertaa pakko kysyä muutamasta ihan yksittäisestä tilanteesta, saadaanko kuitenkin mukaan keskusteluun, mutta siis se rankkari, oliko se
teidän mielestä niin kuin sen arvoinen mies? No, katoin erää tavalla videolta ja meidän pelaaja tökätään takapäin käteen, että mun mielestä täysin oikea tuomio videolta katsottu. No entäs sitten se kilvellä lyönti, niin onko 2+10 liian vähän tosta? No sen mä voin taas kommentoida, että siinähän olisi pitänyt antaa, jos 2+10 on kilven lyönnistä, niin sen jälkeen väkivaltoista kakkonen, kun maalivahti oli Juutilaisen kanssa. Niin kuin lähti hanskaamaan vielä sen jälkeen, että ainakin yksi kakkonen jäi puuttumaan, mutta en mä niin kuin yksittäisiä tilanteita. Mun mielestä tänään tuomarin toiminta oli niin kuin, kuitenkin pitää muistaa, että 40 minuuttia me istuttiin enemmän boksissa kuin vastustaja. Silti mä sanoin, että mun mielestä tuomarin toiminta oli tänään ihan jämäkkää. Me otettiin tyhmiä jäähyjä 40 minuuttia. Ja olisi ollut tosiaan niin kuin huonommalla alivoiman pelaamisella, niin voin olla tosi tuskainen ilta. AV-peli oli erittäin hyvä tänään ja moni pelaaja, jos kääntää vähän posillekin tätä niin omaakin tarinaa, niin pelasi tänään kauhean parasta jääkiekkoa. Nättinen ehdottomasti, Heikkinen oli hyvä, Tuomisen Henkka ihan ensimmäisenä hyökkäyspäässä sentteri hakee maalin takaa ja ensimmäisenä toiseen suuntaan. Että kyllä siinä vähän laiturit katteli ihmeessään, kun asiasta huomautti, että miten voi olla tämmöinen. Yksi mies luistelee monesti päästä päähän nopeammin kuin kumpikaan, mutta no, siinä ainakin onnistui ja tällä Karevara totta kai, hei, tehnyt kovasti hommia ilman tulosta ja nyt alkaa pikkuhiljaa niin aueta, niin onhan se, ettei vaan pelkästään ole siellä sohimassa, vaan pistää myös kiekkoa verkkoon. Tietysti Jupe vielä, tämä on vähän klisee, mutta nyt kulkee, tuleeko tauko huonoon paikkaan? No eiköhän se tauko kuitenkin jääkiekossa pitkä ja raskas kausi, niin tule kaikille ihan hyvään paikkaan. Että ainakin perheet ja kotiväki on tyytyväinen, välillä on taukoa. Mutta niin mä sanoin, niin me ollaan päästy aluvaikeuksen jälkeen ihan hyvän matkavauhtiin, niin kuin noin pistettekin vuorossa. Ja sillä lailla varmasti nälkää riittää tauon jälkeen taas. Niin ei tarvitse vanhoja muistella, vaan uusia haasteisiin.